Minulla on tässä haastattelunurkkauksen vieraana Tomi Lindström Sikkum täsmäkuivauksesta. Tervetuloa. Kiitoksia. Sikkum täsmäkuivaus. Tuossa äsken mainitsit, että sikkum on siis latinaa savolaisittain, ja tarkoitti kuivaa. Kyllä. Näin. Mitä on siis tämä täsmäkuivaus tässä kohdassa? Eli ensinnäkin meidän ajatus on lähtenyt siitä liikenteeseen, että kuivaaminen pitäisi saada tehtyä täsmällisemmin ja tehokkaammin. Ja siitä tämä suomenkielinen nimi on sitten syntynyt. Tänä päivänä, siis kun tässä teidän tapauksessa puhutaan siis rakennusten kuivaamisesta, kyllä, puhutaanko nimenomaan jonkun vesivahingon jäljiltä? Sekä että. Eli meidän teknologiaa pystyy soveltamaan vesivahinkokohteisiin, on se sitten pieni tai iso vesivahinkokohde, mutta myös uudisrakentamiseen. Eli pystytään uudisrakentamisessa tehostaa betonin kuivumista. Eli kun tehdään lattiavaluja esimerkiksi. Niin sen kuivamista, joo, tehostetaan. Kyllä. Valitettavasti meillä ei tässä nyt ole mitään mallikappaletta mukana, koska sellaista ei itse asiassa vielä ole, joo, tällaista, minkä voisi tuoda julkisesti esille. Joo, eli ollaan prototyyppivaiheessa. Meillä muutaman viikon päästä yritettiin saada tänne keksintöjä viikolle, kyllä, mutta ihan ei keretty. Muutaman viikon päästä tulee esiteltävä prototyyppi, toimiva prototyyppi, millä voidaan näyttää, että mikä tämä tekniikka on. Kyllä. Mutta se, mikä tuolla teidän osastolla asiasta hieman alustavasti keskusteltiin, oli näin, että on tällaisia siis levyrakenteita, kyllä, joka oli 3 senttiä paksu. Noin 3 senttiä ja paksu. Ja niitä pystyy moduleita yhdistelemään toisiinsa, että saadaan katettua suuria pinta-aloja. Joo, kyllä. Ja tässä moduulissa oli siis ilmakanavat. Joo, eli se on 2-kerrosrakenne. Sinne syötetään kuivaa ilmaa ja sitten sieltä poistetaan kosteita ilmaa. Eli se itse levy ohjaa ilmavirtauksia ja sitten se liitetään kuivauslaitteeseen. Kuivauslaite poistaa sen kosteiden esimerkiksi ulkotilaan. Ja sitten lisäksi siihen tulee anturit, jotka asennetaan betonirakenteeseen, betoniin sisälle. Pystytään seuraamaan kuivumisprosessia antureiden kautta etänä ja myös ohjaamaan kuivauslaitetta. Eli koko prosessista, kuivausprosessista tulee etähallittava. Kyllä. Ja verrattuna siihen, kun tänä päivänä esimerkiksi vesivahinkokohteita kun kuivataan, niin siellä on suuret kuivaimet, puhaltimet, ilmaa kierrätetään ja otetaan siitä sitä kosteutta talteen ja tällöin koko huonetilaa kuivatetaan käytännössä. Ja teidän tapauksessa ei kuivateta koko huonetilaa, vaan ainoastaan sitä kohdetta, joka halutaan kuivata. Juuri näin. Eli pienennetään kuivattavaa ilmatilaa. Ja tällöin myös kuivaus tehostuu. Mm. Se on lyhyempi aika tarvitaan, kyllä, se on kustannustehokkaampaa. Kyllä. Tässä oli vielä sellainen etu, mainitsit, että tämän kyseisen kuivauslevyn päällä voi kävellä. Aivan, joo. Eli muita rakennuksia, jos nyt on vaikka vesivahinkokohde, niin siellä pystytään työstämään muita pintoja tai sitten se tila voidaan ottaa vaikka asiakaskäyttöön, jos on kysymys liiketilasta. Eli väistötiloja ei tarvita lähellekään niin pitkiä aikoja. Uudisrakennuspuolella siinä tulee iso etu, kun pystytään kävelemään sen päällä, että muita pintoja pystytään työstämään samanaikaisesti. Kyllä. Eli tässä yhdistyy siis nopeus, tehokkuus ja myös sitten se, että kiinteistössä tehtävät toimenpiteet ei välttämättä tarvitse keskeyttää. Aivan. Kyllä. Milloin arvelet, että tämä teidän sikkum täsmäkuivaus on markkinoilla saatavilla? Ensimmäisiä pilottikohteita aloitetaan ensi vuoden keväällä, noin helmi-maaliskuun paikkeilla. Ja tavoitteena on, että ensimmäinen täysin 100-prosenttisen toimiva laitteisto on markkinoilla elokuussa 2020, eli vajaa vuoden päästä. Kyllä. Ihmiset, tarkkailkaa mediaa. Pistäkää nettiin sikkum täsmäkuivaus, sieltä löytyy tarvittaessa sitten sitä lisätietoa ja sekä sitä, että milloin kyseinen laitteisto on saatavilla. Kyllä. Kyllä. Kiitos Tomi tästä. Mitkä on fiilikset ensimmäisen messupäivän jälkeen? Tosi hyvät, paljon porukkaa ja ihan mukava oli nähdä, että myös nuoriso oli läsnä. Kyllä. Tästä kohti sitä toista messupäivää ja teille toivotaan kaikkea mahdollista hyvää ja menestystä tämän uuden keksinnön tiimoilta. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos.